Tummaasuisella Ilveksellä oli häviöttömien kamppailujen liigaputki aina 11 otteluun asti, eli koko ensikierros sujui sutjakkaasti, mutta sitten peräpää kolisi Kärppiä vastaan ja tappion makua oli maisteltava. Nyt vastassa Tappara, jolta naarittiin ensimmäisessä ottelussa voitto Sevuun ja siellä ojennus paikalla kirve. Minuuttia ja aloitus. Lehtonen voittaa. Litma 2-0. 11-18. Ja sitten on Ilveksen vuoro hyökätä. Ja tästä tulee tuima tilanne. Kysyä sopii, mitä ja ketä tällainen tuoksina hyödyttää. Ainakin reilu ja jalo urheilumieli on tästä kaukana. Jäähyjä tulee 10 minuuttia. Tapparalla edelleen ote hallussaan. Grönstrand laukoo 3-0 ja tässä olikin tämän ensimmäisen erän tulos. Erää. Ja maalirikkaus sen kun jatkuu. Ilveksen hyökkäys katkaistaan siinä. Penttilä kolisuttelee tolppaa ja sitten 4-1. Ja tilanne oli 4-1 toisen erän jälkeen. Tulee Tapparan kova laukaus. Nyt Heikkinen ei erehdy. 5-1. Launis syöttää, Heikkinen 6-1. Ja tämän ottelun päätösmaalin Isäntäjoukkue Jokereilla oli ottelun alkuvaiheessa käynnistysvaikeuksia. Tässä Lindroos, Sirviö, Kerminen ketjukentällä. Kerminen tuo kiekkoa yrittää puijata Tapparan pelaajaa. Syöttää kuitenkin suoraan Sevunille, joka 3 peliminuutin jälkeen toimittaa kiekon Sulmanin selän taakse. 1-0 vieraiden johto. Ottelu vanhentuu. Sevuun tuo puolestaan nyt Tapparan hyökkäystä. Ojennus, sitten Haapalainen Sevuunille ja Sevuun ojennukselle, joka tekee helpolaisesti 1-2. Kotijoukkueen kannattaa. Mitkä ovat ne taktiset lähtökohdat tähän kolmanteen erään? Yksi muutos ketjukokoonpanoissa. Vesa Launis tulee tuoreena miehenä mukaan. Ja toinen asia se, että me lisätään luistelua ja enemmän häirintää vastustajan kiekolliseen mieheen. Nyt pelattu 5 minuuttia kolmatta erää. Litma syöttää Erkki Lehtoselle, joka purjehtii maaliin. Toimittaa sinne myös kiekon ja näin päivän komein maali on nähty ja tilanne.
ratkaisu tulee kuitenkin viimeisellä minuutilla. Jokerit on ottanut maalivahti Sulmanin kentältä pois. Stranderille harhasyöttö ja Sevun tekee ottelun loppunumeroiksi 6-4 Tapparalle. Nyt koituvat kohtalokkaaksi, sillä nyt Tappara takoo. Olympiajoukkueella helsinkiläisnelikko kaukalossa, Koivulahti juonii maalin takana. Ahokainen 1-0, 17 minuuttia. Saarinen Lehtonen siinä kuin paraatiportin tolpat. Nolla edelleen. Kolmas erä. Summanen menettää ojennus tarkkana, karkaa. 2-0. Hyvältä näyttää. Hietasen lupaama. Yksi. Nyt olympiajoukkueella Jalon kentällinen ja se kummallekin 3 pelaajaa. Ahokainen, Haapalainen, Laurila. Jalo, Lehtonen, Lehto olympiajoukkueella. Ahokainen 4-1. Ensimmäisessä erässä maalivahtien torjunnat olivat 9-9. Nyt pelataan erän viimeistä minuuttia ja Timo Jutila nappaa siinä kiekon itselleen, tekee itselleen varman maalintekopaikan, käyttää sen hyväkseen. Näin ensimmäinen erä päättyi Turun Palloseuran johtaessa 2-1. Tämä ottelu on eritoten Jokereille tummaisuiselle joukkueelle tärkeä joukkue, pysyttelee yhä playoff-rajan alapuolella. Siinä Kuisma kompuroi ensimmäinen erä ja siitä tekee Petri Niukkanen 1-0, kun aika oli kulunut 1. Ja tämä oli ensimmäisen erän tulos. 23 sekuntia toisessa erässä Tapparan hyökkäys ja siellä Lehtonen tekee 2. Strander hämmästelee. Tapparan hyökkäykset jatkuvat edelleen 6 minuuttia pelattua ottelusta. Sama mies Lehtonen 3-0. Taitopelaaja Lehtosen päivä oli tänään. Nyt Tappara jälleen menossa 13 minuuttia toista erää. Koivulahti 4-1 Sevunin syötöstä. Erän jälkeen tilanne. Kolmannes erässä 6 minuutin jälkeen Tappara lisää johtoa 5-2. Jutila, Koivulahti ovat syöttäjät ja Lehtonen oli maalin tekijä. Jo toinen ottelu peräkkäin, kun hän tekee 3.
maalia. 11 minuuttia ja Harri Niukkanen karkaa. Susi syöttäjä. Tappara ei kuitenkaan lannistunut näistä maaleista. Tapparalla hyökkäys käynnissä. Sieltä kiekon saa Sevun, joka on tuossa maalin takana, katselee, nousee ja sitten pienestä kulmasta ja kiekko Jorma Valtosen selän takana, tilanne 2. Yksi. Nyt ollaan ottelun toisessa erässä ja siinä Petri Niukkanen nostaa hallitusti ohi Valtosen ja tilanne tasan 2-2. Valtonen torjui ja siitä B-piste aloitus. Maalin takana jälleen tuollainen ruuhkatilanne ja siitä sitten Timo Susi saa ja tekee numeroksi 2. Kamppuri oli maalissa vakuuttava. Tässä Jorma Valtonen lähtee maalilta seikkailemaan ja sitten Jorma Sevun tekee tuosta kolmannen erään loppupuolella ja näin sitten Tappara kehittelemässä hyökkäystä. Sieltä pitkä tuonne Jorma Valtosen eteen ja sieltä sitten Pertti Lehtonen tekee loppunumeroksi Kupitan hallissa 3-5. Tappara ja Saimaan Pallo. Ottelun luonne käy ilmi välähdyksestämme. Tappara häärii Saimaan Pallon maalilla ja tällä kertaa kiekon tuikkaa maaliin Timo Susi. Tämä oli jo Tapparan 10. maali ja se voittikin ottelun 10-1. Tappara siirtyi sarjajohtoon, mutta sillä on nyt yksi ottelu enemmän takanaan kuin pahimmilla kilpailijoillaan. Näin vierailtiin Tapparan kenttäpäädyssä sitten. Tappara pelaa miesylivoimalla ja toipuu alkurynnäköstä. Litma tekee siniviivalta 1-0 johdon. Sitten Tapparan Lehtonen tuo kiekkoa. Sen saa Harri Niukkanen, joka kääntää 2-3 numerot Tapparan eduksi. Kolmas erä siis menossa. Tappara tasoittaa pelin pelatessaan ylivoimalla. Grönstrand antaa upean syötön Timo Sudelle, joka laukoo tasoituksen 1-1. Nyt pelataan jo erän viimeistä minuuttia. Jorma Sevun syöttää ja Petri Niukkanen viimeistelee 2-1.
Valkea pää. Erkki Lehtonen. Ja nyt siellä olisi paikka Sudelle. Hän tekeekin kääntölaukauksen, joka menee perille. Ja näin Tappara on siirtynyt 1-0 johtoon. Nopea kääntölaukaus. Timo kiekon nappaa kuitenkin Pohja yritti siinä antaa esiin nousseelle Haapalaiselle. Tämä ei kiekkoa saa ja sitten siellä paikka Tapparalla ja se käytetään hyväksi. Tommi Pohja tekee Tapparan toisen maalin. Näin tämä nuorten miesten ketju on vienyt Tapparan Tapparan vaihtoaitiossa kakkosmiehenä. Sitten Lehtosella paikka jättää Sudelle ja Susi käyttää tuon hyväkseen. Näin Tappara johtaa 3-0. Siinä olisi Erkki Lehtosella ollut jo laukaisupaikka, mutta hän näki, että Susi oli liukumassa vielä parempaan paikkaan. Näin Susi tekee toisen maalinsa tässä ottelussa. Ei päässyt läpi, näin Ässillä kiekko. Jyrkkiö. Ai, siinä oli pieni haksahdus, jonka käyttää Oijennus hyväkseen. Sevun on mukana. Oijennus laukoo tarkasti ja näin tuosta Jyrkkiön haksahduksesta Tappara rankaisee välittömästi ja johtaa jälleen 3 maalilla. Masentava takaisku porilaisille. Taidokas esitys Oiva Oijennukselta. Ja tässä te näette, siinä Oijennus saa, Sevun on mukana, näin puolustaja ottaa siinä Sevunin. Oijennus saa vapaasti laukaista, takko tuli kyllä. Ja siinä on Mikkolainen ja tekee kuin tekeekin maalin. Tuo saattaa olla sitten jo ottelun ratkaiseva. Maalieroja lasketa, vain voitot ratkaisevat. Meneekö nyt kiekko maaliin? Menee! Ja siinä tuli Tapparan 6. maali. Maalintekijänä Seppo Ahokainen. Pitkän jälkeen pudottaa linjatuomareista Lasse Vanhanen kiekon jäähän. Toinen linjatuomari on Pertti Pomuel ja ottelun päätuomarina Seppo Mäkelä Raumalta. Peli on ollut kovavauhtinen, hyvää jääkiekkoilua, oikeastaan pirteämpää peliä kuin esimerkiksi edellisissä joukkueiden kohtaamisessa.
Tapparan 4. hyökkäyskolmikko vieraili vaarallisesti Takon edessä ja taas tulee tilanne. Ja siinä tulee sitten Tapparan kavennus ja tämän kavennuksen juonivat Matti Penttilä, Tommi Pohja, Reijo Mikkolainen. Tämä kolmikko, Tapparan 4. hyökkäyskolmikko. Ottelua pelattu runsaat 3,5 minuuttia toisessa erässä ja tässä tilanne uudestaan. Pitkään kestävä mylläkkä siellä Kari Takon edessä ja sieltä sitten Tommi Pohja iskee takanurkkaan. Näin Kari Takko on joutunut antautumaan tässä ottelussa ensimmäisen kerran. Hietanen näytti, että ei aivan vielä antaa poikien siellä jatkaa. Tapparalta ovat nyt jäällä Penttilä, Pohja, Mikkolainen, Litma ja Laurila. Ässiltä puolestaan Makkonen, Ruuttu, Javanainen, Levo ja Nikander. Mikkolainen ennakkoluulottomasti sinne aivan Kari Takon eteen ja päättäväisyydellä mies niittaa sitten kiekon maalin takanurkkaan. Syvä hiljaisuus vallitsee Porin jäähallissa, kun porilaisyleisö masentuu yllättävästä Tapparan tasoituksesta. Katsokaa, miten mallikkaasti tämä nuori Reijo Mikkolainen niputtaa siinä porilaispuolustajat täysin yhteen. Harhauttaa sitten vielä maalivahti Kari Takon. Tämä takaisku merkitään Ässien ykkösviisikolle ja siinä juhlii nuori maalintekijä, vasta 19-vuotias Reijo Mikkolainen. Erkki Lehtonen. Ja paikalla on sitten Harri Niukkanen. Lehtonen harhauttaa erinomaisesti mainiolla tekniikallaan. Siinä porilaispuolustajana sitten vielä hieman Kari Takkokin seuraa häntä liiaksi ja näin Harri Niukkanen pääsee iskemään kiekon oikeastaan jo tyhjään maaliin. Näin Tappara käytti välittömästi tuon pienen henkisen yliotteen, joka sille tasoitusmaalista syntyi. Tasoitusmaali tuli ajassa 36-28 ja nyt tämä Tapparan kolmas maali ajassa 37-03. Ainoastaan puolisen minuuttia näillä maaleilla eroa ja siinä juhli. Timo Susi keskialueella. Hyvä jättö Erkki Lehtoselle ja Erkki Lehtonen iskee maalin. Näin on Tappara jatkoajalla ratkaissut Suomen mestaruuden kaudella 1983-84. Erkki Lehtonen oli lopullinen ratkaisija. Sitten jännitysnäytelmässä, joka lähes vertaansa vailla, on tänään ollut Porin jäähallissa. Varsinainen peliaika tasan 3-3 ja sitten Erkki Lehtonen pääsee iskemään. Se on Erkki Lehtoselle kolmas loppu.
katsotaan onko maali, mutta maali mikä maali. Mutta kauan ei Saipa tasapelistä saa nauttia. Tappara puristaa hyökkäyksen väkisin Saipan puolustuspäähän. Siitä kiekko ajautuu puolustajalle, joka vetää tarkasti alanurkkaan. Tappara johtaa. 2-1. Ja Tapparan vauhti sen kun yltyy. Petri Niukkanen saa hyvän syötön keskiviivalle ja epäonnistuneellakin laukauksella siirtää Tapparan kolmannen maalin. Tappara hallitsi siis sekä ensimmäistä että toista erää ja tässä Tappara varmistelee vielä johtoaan. 4. maali, kun toista erää on pari minuuttia pelaamatta, maalintekijä Penttilä. 2 erän jälkeen Lappeenrannassa tilanne 1-4.